Oletteko Jäämerelle menossa sauna? Joo. Siihen vaihoi takuutilalta koko pyörän vissi. Niin me tein. No se on aina parempi. Että siellä muista, Jari, mikä oli puhe. No? Ajetaan vitostietä. Niin. Sekä perkele vaihoi taivan uuden ako. 1250. Mie luulin, että se oli se Liquid Coolit malli. Vahvuuslaskenta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mä aloitan täällä yksi pyörä ylimäärä. Norjassa oli. Ja pärisee niinkä Norjassa. Aivan tämmönen. Ollaanko me pikkusuomeen mennä? Oliko kylmä? Siellä on hylje. Ja kermaperseet pois lautteelta. Käänty. Tuli 8. Eikö se mennyt nurin tuossa? Häh? Menikö se nurin? Meni kyllä. We are going Finland. Finland, yes. Kautakeino and Kaltotieva next night. Yes, yes. Ne oli heti ne porot, se sanoi. Oli paljon. No niin, menkää.